Tällä videolla mä näytän, että mitä mä löysin alennusmyyntisuppailukierroksella, mutta ensin puhutaan hiuksista, koska jos ette vielä huomanneet, niin sitä on leikattu. Joo, ja mä oon aivan silleen, jes, kyllä, ihanaa, jee, mä voin niinku työntää sarmet sinne ja sit mulla on semmonen puh, ja sit tuonne ja sit mulla on puh. Ja sit kun mä silottelen, niin sit se on vaan silleen puh, silleen hienostuneesti puh. Joo, kaikkihan lähti siitä, että mun hiuksethan oli jonnekin ehkä tänne asti. Mä en tiedä, 10-15 senttiä. Mä olin 15 senttiä ehkä enemmän, pitemmät. Ja lähinnä, että mä olin silleen, että okei, 5 senttiä on ihan pakko ottaa pois, että täältä ei enää vaan mene harja läpi. Siis se oli ihan sellaista niinku hamppua. Niin sit mä pikkuhiljaa yritin totutella idea, että jos ottais pikkusen enemmän kuin sen 5 senttiä, jos vaikka leikkais vähän jotain muuta. Ainahan mä oon halunnut kerroksia, mutta viimeksi kun mä menin niitä toivomaan, niin sit oli sellaista, että joo, no ei sitä kyllä oikeastaan onnistu, että jos ei oo sellaista niinku olkapään pituista, mä olin silleen. Että mä en ollut millään lailla valmis luopumaan niinku mun pitkistä hiuksista. Musta on kiva, että kyllä mä luovuin tietysti pikkusesta pituudesta, mutta et jos mä vaikka teen näin, niin te ette edes tiedä, että mä luovuin pikkusen pituudesta. Joo, eli siihen leikattiin kerroksia ja sitä vähän lyönnettiin. Ja okei, pika-arvostelu paikasta, jossa kävin ja minkälainen kokemukseni oli. Eli kävin tuossa parturikampaamon Paanasella. Se on täällä Joensuussa. Ja mulla oli ihan selvä, että mä en mene samaan paikkaan kuin viimeksi, vaikka se oli ihan kiva. Ja vaan sen takia, että mä en ole vielä käynyt täällä Joensuussa missään mulla parturissa 2 kertaa peräkkäin, paitsi silloin kun mun kaveri oli täällä parturikampaajana. Että mä oon niinku sellainen kokeilija. Sitten minä kerron, että miltä tuntui. Toisaalta mä en kyllä käy leikkauttamassa hiuksia, kun ehkä mä nyt tänä vuonna on ups. No viime vuonna leikkaasin kerran ja nyt jos en tänä vuonna enää leikkaa, niin sitten tänäkin vuonna vaan kerran, koska nyt ollaan tammikuussa ja mä tykkään tästä tosi paljon ja musta tuntuu, että tää ei pysy tällaisena ikuisesti, niin mä joudun ehkä jossain vaiheessa käymään sitten saksittamassa sen uudestaan saman näköisesti tai jotain. Kuitenkin, yritin sitten, tai niin, mä kerroin sille parturikampaajalle, että haluan vähän muutosta, että otetaan jonkun verran pituudesta, vaikka mä oonkin niinku silleen täällä. Mutta joo, ja sitten, että mä haluan sellaisen itselleni radikaalin muutoksen, joka ei välttämättä sitten näytä niinku oikeasti mitenkään radikaalilta, mutta niinku mun henkiselle staminalle se on niinku sellainen, mihin mun hiukset loppuu? Mut täytyy kyllä sanoa, että mä en oo ollenkaan sitten, että mihin mun hiukset loppuu. Näitä on just tarpeeksi, oikein loistavasti. Niitä on, siinä on vielä pituutta, voi laittaa ponnelle, voi tehdä juttuja. Tosi mä en ole vielä kokeillut tehdä juttuja, koska mä kävin nää eilen leikkauttamassa. Nyt joo. Joo, mutta olen tosi tosi tyytyväinen. Tällä kertaa musta tuntuu, että mä sain sen, mitä mä menin edellisellä kerralla hakemaan, eli kerroksia, mutta että ne on vieläkin pitkän näköiset. Että mä en sit tiedä, että oliko se viimeksi se, että mä olin silleen, että ei saa ottaa pituudesta, niin se ehkä esti sitä, että sitten ei todellakaan sit niinku oikein saanut leikattua mitään irti. Sitten se oli semmonen hirveän, tai niinku tosi V-muotoinen, ja nyt se sitten on enemmän pyöristetty kuulemma. Vilikin sanoi, että nyt se on kiva, kun se on tolleen niin kuin normaalin näköinen, eikä semmoinen. Mä olin silleen, kiva kiitos. Nyt sitten sanoit, että mä en näytty normaalilta puoleen vuoteen. Thanks. Se kesti noin 45 minuuttia. Mä olin ihan super väsynyt ja sitten Kampaa ja Raukka yritti niin kuin pitää keskustelua yllä. Ja mä olin vähän silleen, niin kuin, silleen. Joo, ja sitten aina välillä vastailin ihan normaalisti, mutta sitten vaan niinku puhti loppu. Se oli hyvä, kun mä katsoin itteni siitä peilistä ja mun hiukset oli niinku sellainen tosi sileät ja suorat, kun mä menin sinne. Ja sitten kun se leikkasi ne ja sitten näyttää koko ajan vaan silleen, että ne vähän lyheni, mutta ne on vaan silleen flörp. Niin mä olin silleen, että mitä? Ja sitten kun se lopetti ja sitten mä pääsin sain käden tänne näin, mä olin silleen, joo, hyvä, kiva, vähäksi, ihana, kiitos, joo, loistavaa. Et niinku, joo. Eli olin tosi tyytyväinen. Opiskelijahinta hiusten leikkuulle oli 25€. Pilkkuuden kuittia. Joo. Ja sitten lisäksi otin shampoota, koska hän suositteli mulle, että tää on hyvää päänahalle. Se katsoi silleen, että sulla on vissiin vähän kuiva ja ärtynyt päänahka. Ja sitten mä olin silleen, että joo, taitaa olla. Aha. Niin sitten kun se suositteli tätä shampoota, niin sitten mä olin ihan ehdottomasti, että vaikka mulla on tällä hetkellä
valtavasti liikaa hiustuotteita, joita mä sitten tosiaan mä arvostelen niitä ja sitten mulla on suunnilleen kohta kavereille korit, että kenelle menee mitä. Mutta tota, ostin sitten vielä yhden shampoon lisää valmiiksi tursuaviin hyllyihin. Sensi Balance. Joka rauhoittaa herkkää hiuspohjaa heti ensimmäisellä levityskerralla. Sorbit Win. Sorbit oli johdannainen, kosteuttava tekijä ja PP-vitamiini. Hiuspohja on paremmin suojattu, hiukset tulee pehmeät ja kiiltävät, hiukset huomioon ottava pesevä koostumus. Et silleen, käytin eilen, vaikutti hyvältä, tosin käytin myöskin eilen sitten, pistin uuden blondauspaketin päähän ja tätä minä käytän. Mut se mitä mä en tällä kertaa laittanut nyt sitten, niin on kun täällä tulee näitä sinisiä naamioita, joilla voi taittaa sitä keltaisuutta pois. Se ei onneksi näy tässä näiden valojen loisteessa varmaan, ne ei näytä kovin keltaiselta, jos on ihan jees. Mä käytin sit nää myöhemmin, nyt mä pistin vaan yhtä L'Orealin naamiota, että saa niinku hiuksille mahdollisimman paljon hoitoa, eikä niinkään, että saa niihin sen just sen ihastuttavimman sävyn. Sitten niitä aleostoksia. Jatketaan hiustuotteissa. Joensuun Hair Storessa oli remonttimyynti, siellä oli kaikki, -50%, siinä vaiheessa kun mä pääsin paikalle, niin hyllyt oli jo aika tyhjät. Pyöräharjoja löytyi edelleen ja hommasin tämän. Olen jo jonkun aikaa miettinyt sellaisen hankkimista, tämä maksoi lopulta ehkä joku 3 € tai 4 €. Ja totesin, että tämä oli tosi kiva silleen, että kun se ensinnäkin se hiusku on vähän lyhyempi. Mä vaan sitä otin täältä hiusta, työnsin sinne alle ja föönasin, niin se nosti sen kivasti nyt, kun nukuin sit sen päälle, joten sit se vähän niin kuin laski, mutta se vaikutti hyvältä. Ja sitten mä tulin maksamaan 30 €, ostin siis lämpörullat. Myöskin olen hankkinut lämpörullia pitkään ja olin vähän silleen, että en mä halunnut, ei mä olen nyt niinku ajatellut budjetoida itselleni lämpörullia, mutta -50%, niin ehkä oli sitten pakko. Nämä ovat merkiltään Eclipse. En yhtään tiedä, onko ne hyvät, en ole vielä ehtinyt kokeilla. Toivottavasti ne on hyvät. Koska sen jälkeen, kun mä ostin yhden Babylissin semmoisen kiharin systeemin, jossa oli kreppirauta ja suoristusrauta, kaikki erilaisia päitä, ja se ei vaan toiminut, niin mulla on jäänyt tosi semmonen... Mä luotan toistaiseksi vaan Remingtoniin. Sitten mä reidasin Anttilan alepöydän, johon muutakin. Paitsi että mä ostin aikaisemmin, mä ostin tekokynnet, että voisin laittaa ne uudeksi vuodeksi, mutta ei sitten ehtinytkään laittaa niitä paikalleen. Mulle käy melkein aina niin, että ne kynnet on vielä laittamatta sitten, kun pitäisi jo mennä. Nämä on sitten joksikin toiseksi kerraksi. 4 € löytyi ihan vaan shaving gel ja me silleen otetaan pois, tätä mä käytän kuitenkin. Syvempi jaksaa vähemmän kuin enemmän. Simple Kind to Eyes Eye Makeup Remover Pads, eli sieltä löytyy pieniä sellaisia lappusia, joilla poistetaan silmämeikit ja se oli 3 €. Mä testasin eilen vesiliukoisen meikkiin ja toimi hyvin ja oli hellä. Mutta tässä sanotaan, että poistaa myös veden kestävän meikin tai veden kestävän ripsivärin. Ja viime kerralla, kun mä ostin Simple-merkiltä sellaista tuotetta, joka poistaa myös veden kestävän meikin, niin ei sinne pänkään. Et katsotaan. Myöskin 3 € XZ-suklaavanille rauhoittava hiusnaamio. Mä voin suunnilleen varmaan käyttää pelkästään naamioita, enkä hoitoainetta ollenkaan mun hiukseen, koska se on tosi käsitelty. Ja sit mä en kuitenkaan oikeastaan pese sitä ihan niin usein. Yleensä. Nyt mä oon viime aikana tässä vähän useammin. Plus, tää oli 7 €, ettei se sinänsä enää halpa ollut, mutta toinen näitä Sally Hansen Gem Crush kynsilakkoja, joita mulla on yksi sävy, jota on tässä kynnessä tällä hetkellä. Saisimmeko sen näkymään nätisti? Anyway. Joo. Tää oli toinen sävy, jota mä aina kattelin, että teki mieli, joten nyt kun siitä tuli edes 3 € pois hinnasta, niin kelpas kyllä. Sitten vähemmän alennuksessa olleita tuotteita, mutta mä sain joululahjaksi lahjakortin ja rahaa, joten käytin sen totta kai meikkeihin, koska niitä musta on kaikista kiva ostaa, jos saa joululahjaksi, niin saa ostaa just mitä haluaa. Ei sillä, tää oli kyllä alennuksessa Sokoksella, nää Maybellinin Color Tattooed ja niin. Mä itse asiassa katsoin, että siellä oli 2 sävyä, jotka olivat tosi kivoja, mutta tätä toista ei enää ollut. Ja mä kävin sitten sen myöhemmin Anttilasta ostamassa. Mutta tämä on sävynumeron nimi. Metallic Pomegranate.
numero 70. Ja tää on kiva siitä, että tää meikki, joka mulla on tällä hetkellä, niin mä olisin voinut käyttää esimerkiksi tätä siihen, mutta koska mä halusin tehdä sleek paletilla, niin en sitten käyttänyt tätä, mutta tää on tällainen smoky meikkiin punertava ruskea tai rusehtava punainen. Pink Gold. Kuulostaa erittäin hyvältä sävyltä. Tuntuisi olevan oikein hyvä koostumus. Erittäin nätisti ja kivasti levittyy. Tää voisi olla niinku yksinään just hyvä käyttää, tää vaaleanpunainen. Tai sitten jonkun vaaleanpunaisen sävyn pohjalla. Mun ripset on ihan selkeästi lyhentynyt. Näyttää lyhyemmiltä kuin ennen. Kokeillaan nyt. Tai mä toivon, että tää oikeesti toimii, tää Rimmelin Lash Accelerator. Mä oon käyttänyt sitä viime aikoina. Mä sain sen blogin kautta, mutta niinku katsellaan, jos nyt vaikka lähtis siitä pitenemään taas. Tai sit se johtuu vaan siitä, että mä hävitin mun suuemurat. Ripsin taikutin. Mutta ostin siis pidentävän ripsivärin ja Illegal Length on kiinnostanut minua erityisen paljon sen jälkeen, kun kyselin teiltä joskus johonkin arvontaan liittyen, että mitkä on teidän mielestä ollut parhaita tuotteita kyseisessä kuussa. Ja muutama sanoi, että Maybellinein Illegal Length. Joten pitäähän sitä päästä kokeilemaan, plus sitä saa veden kestävänä. Koska yleensä kun on silleen, jee, uutuusmaskara, siitä ei ole veden kestävää versiota. Ja sitten minun varmasti teidän mielestänne naurettavin ostokseni. Ostin harjan. Kasvoharjan. Tää on Shiseidon tämmönen kasvojenpesuharja ja sit mä käytän sitä sen Shiseidon vaahdon kanssa, vaahdotan sitä joko kädessä tai silleen. Okei, mä oon käyttänyt sitä 2 kertaa, että mä nyt on niin hirveesti ehtinyt sitä vielä käytellä. Kuitenkin, ja sitten pesen sillä naaman. Ja tää on hauska, koska tavallaan voisi sanoa, että kun monet ulkomaalaiset kauneusgurut on silleen, että Clarisonic on ihan loistava. Mä en ole vielä kuullut kenenkään sanovan, että hankin Clarisonicin ja musta se oli vähän niin kuin wow. Eli se on kans, mutta se on semmoinen niin mekanisoitu kasvoharja, se liikkuu itsestään silleen niin kuin näin. Mutta että joo, 200. Niin, tää on niin kuin köyhän naisen Clarisonic. Mutta sit jos mä kerron, että mä käytin juuri 30€ kasvoharjaan, niin sit siellä on epäilemättä osa silleen. Mut sit toisaalta, tää on taas niitä asioita silleen, että mä käytän 30€ kasvoharjaan ja olen onnellinen. Sit se ihminen, joka on silleen, että se käyttää mieluummin sen 100€ johonkin jääkiekkomatsilippuun. Eiks ne maailmanmestaruuskisat ollut aika kalliit? Anyway, en tiedä. Niin sit se on silleen, että miten sä voit käyttää 30€ kasvoharjaa? Ja mä oon silleen, että jos mun pitäisi istua se jääkiekkopeli läpi siellä, niin no olis se varmaan ihan silleen kivaa, mut niinku se 100€ maksaminen siitä on vähän niinku, no. Mä oon tätä vasta tosiaan 2 kertaa käyttänyt, joten toistaiseksi en nyt vielä halua sanoa yhtään mitään. Se on tosi pehmeä ja se on tosi kiva, mutta et katsotaan, että miten mun iho niinku nyt lähtee siihen reagoimaan. Noe tämmältä ostin eurolla kynsilakan. Tämmönen nudelsävy. Tämän näin blogissa tai 2 ja se näytti tosi hyvältä, joten why not euron. Nähdään taas pian. Moi moi!